ensimmäinen lähtö on tosiaan Järvi, lähtee Pulkkinen. Pulkkinen tulee ykkösenä tuohon, ei tule kenkään tekemään. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty. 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 Aloittelin tämän kuplaprojektin nyt ensimmäistä jokkisautoa nyt tuon kisakauden päättymisen jälkeen. Tässä oli akkukin tuotu tänne eteen. Se nyt pitää siirtää tuonne omalle paikalle, niin saadaan vähän tätä kilpailukykyä lisää tähän autoon. Tosiaan en tiedä, että ajaanko tällä itse. Ei nyt mitkään hirmu fiilikset ole kuplalla ajamaan, mutta mulla on yksi 16-venttiilinen kone tuolla, joka on ollut noin 10 vuotta projektina, niin sille kun ei ole nyt koria muutakaan, niin yritän nyt motivoida itteni tekemään sen koneen ainakin loppuun. Ja jos sitä ei hyvää tule, niin sitten tää joutaa myyä. Ja mitä löytyy täältä, niin eikö lie Keimolan moottoristadionin lähtölaattaa näyttäisi oleva. Monenlaista lisäpainoa. Vähän on ollut yli. Tässä oli tämmöset ihan topakat. Onko tämä nyt joku 40-60 kulmaraavasta tehyt helmalevikkeet. Ne puottelin pois. Sitten oli ihan lämpökotelotkin tallessa, että jos haluaa tuon lämmityksen laittaa toimintaan, niin ne olisi ollut valmiina. Tämä oli tuolla vaihelaatikon alla kiinnitettynä noihin vääntösaavaputkiin. On se vähän yli 6 milliä tuo vahvuus, jos sitä pohjapanssarina pitää. Ja on täällä muuten vielä jotain lisääkin. Sammaa Keimola asfalttia. On jumalauta ollut joskus varmaan sitten painot tiukille. Sitä vaan löytyy. Yläpuoleltahan tää on vuorattu tälle uretaanilla, että sinne ei niäkkää. Kai ne pitää repiä uretaanit pois ja tutkia nämä kotelot. En minä ainakaan noita kiviä tuolla tarvii. Siinä olisi nyt nuo A-pilarit tyhjennettynä näistä lisäpainoista. On joskus ollut varmaan kortilla tuo painohomma jossain. Onko sitten kiireellä purettu lähtölaattaa sinne pilareihin ja uretaanilla kiinni, ettei vaan nyt jää kiinni alipainoisella autolla ajosta. Harmi, kun ei tämä varaa ovi, vaan nyt ollut paksutolppa. Tästä vähän identiteetti heikentyy. Pitää nyt tuo lukkolaite kuitenkin muuttaa sitten ajan mukaiseksi, kun ei satu olemaan tuota vastakappaletta tähän 70-luvun oveen.